Moro taas kaikille, Miro tässä ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä ajattelin tällä videolla pelata mun ekan draftin tässä Fifassa ja sen jälkeen pitää pienen pack openingin. Mulla on tuolla noin mun Rivals-palkinnot tosta ekalta kaudelta ja sit siellä on myös jotain Squad Battles-palkintoja ja toki sitten ne palkinnot mitä draftista tulee, mutta voi olla ne mitä ihmeellisiä. Voisin tuosta itse asiassa näyttää mun nykyisen tiimin nopeasti, eli tämmöisellä mä pelaan parhaillaan. Mulla oli vähän eri formation tässä aluksille. Oli wingerit, se ei oikein toiminut. Tää on toiminut ihan semi hyvin. En mä oikein edelleenkaan hirveän hyvä tässä pelissä. Siis mä ekalla kaudella pääsin Divari kolmoseen Rivalsissa. Mä kyllä siellä niin paljon sitä pelannut, mut kuitenkin. Ja mä yritin 4 kertaa päästä Champions Finalseihin. Enkä päässy. Aina ei tuli yhdestä matsista kiinni. Mä tein sen yhden striimin silloin, kun mulla oli se BPL-tiimi vielä. Mä en jättänyt sitä tubeen, koska se vähän kusi, kun mä yritin YouTube-editorilla leikkaa sitä pari kohtaa pois, että se olisi vähän lyhyempi. Niin se vaan jotenkin pilasi sen koko matskun silleen, että joku 40 minuutin jälkeen se kuva on vähän jäätynyt ja tuli ääni ikään kuullut tai mitään, niin mä sit vaan poistin tai piilutin sen videon tai striimin. Ja mä oon miettinyt, pitäisikö mun oikeesti yrittää päästä finalseihin pelaamalla niinku Pleikka 4 versio tästä pelistä. Tää on tää PS5-versio, mulla on myös tää PS4-versio täällä. Ja mä oon kuullut, että tällä PS4-versiolla tää voisi olla vähän helpompaa, mut ihan hyvältä on tuntunut toi tiimi. Mun pitäisi varmaan hommata tonne joku toinen CB, mä oon miettinyt sitä Klosterman Informia Lacroixin tilalle. Se kai laustaan tolleen, en mä tiedä. Mut joo, mennään tähän draftiin nytten. Mä ajattelin, että mä voisin tehdä niinku perinteisen nopeamman draftin. Et mä aina haluan tehdä jollain twistillä, koska mä en vaan jaksa kuunnella, kun jengi valittaa se kommentissa. Miro, minkä takia sit valinnut tota? Jos mulla on chanssii valita mitään muuta, niin kukaan voi valittaa. Ja siis rehellisesti sanottuna mä oon aika huono rakentanut squadeja. Ja yleensä jos valitsee nopeammat pelaajat, niin ei sit mikään huonoin squadi kuitenkaan tule. Ja mä ajattelin, että mä voisin oikeastaan formationinkin arpoa. En mä tee näkyks kunnolla, mutta anyway, siinä on nyt 1-5. Asetettua, painetaan lua, ja sieltä tuli 4. Ei se nyt ihan ehkä paras ole näiden pelaajien kannalta, mitä voin valita tähän. Valitaan kapteeni. Mä en pysty liikkumaan mihinkään suuntaan. Eikö se on niinku advanced. Dumbass, motherfucker! Pelkästään bugas tohon, mutta aivan kun mä pelaan aika kertaa tätä draftia, niin siinä oli. Joo, otetaan näistä nyt sitten sala, ehdottomasti. Mä legit unohdin, että mun piti vetää tää nopeus twistillä, mutta vissiin toi oli noista nopein kuitenkin, et. Joo. Mä oon aina ennen valinnut veskan sen mukaan, mikä on tossa niinku ylävasemmalla niistä statseista. Eli olisiko se diving. Ja sit joku on valittanut, minkä takia sä et valitse speedin mukaan? No valitaan speedin mukaan. Tää on eka kerta, kun mä oon nähnyt Özilin tässä pelissä. Sitten strikeri, come on, please. Please, joku hyvä. Mä oon sanonut rollen. Haaland ei oo huono. Okei, okay, mitä väliä? Miranchuk, LM, come on. Joku hyvä. Okei, okay, Rashford. Vitsi, tää tulee raffi. Ei oo kyllä hirveän nopeita. Günther, Anton. Nice. Varane. Sitten joku hyvä right back, come on. Nice. So, ei! Mä ajattelin, että valita näitä kahden väliltä, mut sit tää mail. Ja nyt mennään sitten sen speedin mukaan. Mä en sanon Chesney, mutta nyt meidän pitää ottaa Horn. Toivotaan, että nämä subit pelastaa, mutta vielä ei nimittäin hirveän hyvät näytä vielä. Okei, okay, taas yksi veska. Joo, okei, okay, pieni parannus. James, nice. Ehkä tästä saa jotenkin järkevän BPL-tiimin tehtyä. Okei, okay, Coman, ihan jees. Sieltä saadaan valita. Otetaan Pepe Delort. Kudus. No, mä oon nyt alkaa vähän tilaa loppuun tiimistä. Tarvitaan vähän parempi pelaaja vielä. Diego Jota. Markolla mennään. Marusic. Tutas tuli huono. Oikeesti, tämä on yksi huonoimmista drafteista, mikä olen tehnyt. Yleensä kun valitsee nopeampi pelaaja, niin tulee kuitenkin jotakin enemmän hyviä pelaajia, mutta tässä ei, niin kuin, ei hirveästi. Sitten viimeisenä Acheampong. Fuck sake. Tää näyttää ihan hirveeltä. Mä koitan nyt muovata näistä jotenkin fiksun näköisen tiimin. Be right back. Okei, tosiaan mä oon tehdä niin, että kun matsi alkaa, mä heitän salahin tonne oikealle ja sit tohon tän paikalle, tän kudusin. Ja sitten mulle jää yksi subi käyttäväksi myöhemmin. Mut muuten mä en oikeesti tiedä, miten mä oon saanut tästä niinku kokonaisuudessa paremman oikeastaan. Custom taktiikolla en hirveesti jaksanut säätää. Vähän pistin dropbackiin ja pysty juoksuit tonne ja pistin, että laitapakit vois pysyä takana, kun hyökätään. Tällä nyt mennään. Toivotaan, että saan edes yhden voiton. Tää on kyllä jotenkin niin surullista pelata tämmöisellä tiimillä. Löytyyköhän täällä edes vastustajia? Tää on nyt arkipäivä. Kello on kohta 1 päivällä ja pelaan Pleikka 5 versiota. Ja tietenkin tää etsii porukkaa jostain mun läheltä. Ei oo ehkä ihan mikään ruuhka siinä aikaservuilla. No opponents found. Nice.
Please, oo hyvä pingi, hyvä pingi. Okei, toi on tarpeeksi hyvä. Perkele. Kokonaan niin unohdin, mähän voin niin muuttaa mun formationiinkin. Mut kannattaako mun? Koska niinku chemistrylle ei ole mitään väliä tässä vaiheessa. Ja mä oon tottunut pelaa täällä formationilla, niin se on mun mielestä ihan hyvä. Ehkä me mennään vaan tällä. Hetken tallentus nämä vaihdot. No vittu, ei! En oo nyt ihan ollut mikään mestari tässä FIFA Storellakaan. Vähän on niinku ongelmia. Alus tuntuu, että mä en niinku saanut millään tehtyä maaleja. En sit tiedä, onko tullut jotain patcheja, mitkä sen on aiheuttanut, mutta nyt tuntuu, että maaleja tulee enemmän, mutta mä myös päästään enemmän maaleja. Ne ei ollut tallentunut. Salah tonne, sit tohon kudus. Pistää Coman tonne laidalle ja sitten Rashford tuohon ehkä. Toivottavasti niin hito tyhmää, että on tehty tolleen. Niin. Sitten tehdään jotkut ihan oudot vaihdot heti niinku draft-matsien alussa. Mä en ole ikinä ennen tehnyt tolleen drafteissa. Vaikka kyllä mä oon tietänyt, että pitäis mä vaan niinku, mä en jaksa tämmöstä säätämistä. Niin moni ennen kommenteissa sanonut mulle, että no Miro, minkä takia sä tee silleen, ettei vaihtoi siinä välissä ja joo, sit se ei enää vaikuta kemistriin. Niin, okei, okay, fuck it. Ei käännytä sinne! Wow, kyllä Varaneen pitäis hoitaa nää kulmat helposti. Totta kai se vaihtaa onkin toisen, nice. Sitten mentiin. Mihin? Mä en pääse mihinkään täällä naisia. Mitä mihin syöttää? Hyvä. Hyvä Risto. Oh my god, niin ei voi triplaa hetkeäkään. Mä jää miettii ihan liikaa, mitä mä teen. Sitten tuli tämmönen tosi järkevä ratkaisu. Ois mä pitänyt juosta. Kyllä mä olisin varmaan päässyt vetää jotenkin ihan hyvin sit. Come on, Haaland! Nice. Kun se on niin hito kömpelö. Silti mä käytän sitä mun omassa tiimissä. Oh my fucking god. Missä se on Haaland? Se on tossa. Ai ai, oli ihan huono. Oikeesti mä oon niin surkea kulmissa. Oh. Mä en osaa pelaa FIFA enää. Ei. Ja sit tommosen ihan munkki syötällä. Nice. Miksi se pitää mennä sinne? Okei. Okay. Mikä tää niinku vierestä lähellä, mihin mä voin syöttää? Sitten mä otan sen haltuun, niin mä menetän sen heti. Osu palloon, no ehkä ei osunut. No veskat on niin hito paskaa, niin mä voin luottaa siihen. No ei se tee maali tommosesta kulmasta. Mä kyllä painoin, että hyppää vasemmalle, mut hei, ei haittaa, ettei hyvän. Kertokaas kommenteissa, että mites teillä meni FIFA 22 toi eka seasoni, mihin divariin pääsitte ja tuliko hyvää Champions-menestystä? Vitsi, mä oon huono. Oh my god. Noni, nyt mennään. Mutta minne? Taas ei niinku yhtään ketään missään. No siellä on varmaan joku nais. Ei sinne, mut okei, okay, kelpaa. Oh, mene! Oh my god! Mitä mä teen? Oh my god. Kyllä mä pinin sen ihan hyvin sen syötön. Mitä hittoa? Vittu, mä en osaa sy... Mitä? Syötä, kun mä painan sitä! Mm. Joo, no niin. Totta kai voi niinku mitenkään puolustaa. Se vaan tulee sieltä. No niin, sit mentiin. Haaland. Miksi sä lopetat juoksemisen, vitsin keila? Oh my god. Kun on beitti. Sitten mä oon silleen, syötetään. Sit lopetetaan. Hiton läski. Se oli nopea puolisko. Ei me nyt ihan täydys mankelis olla, mutta ehkä vastustaa vähän paremmin kyllä pelannut tähän mennessä. Oh my god, siinä melkein taas tuli rikottua. Nice. Siis miten näin yksinkertaisesti syötteen voi niinku... Miten toi ei tuu mulle? Joo. Mielenterveysala hoaa, kun pelaa FIFAa, mä haluun kuolla. Niinku kauhean masentavaa just se, että mä oon valinnut nopeimmat pelaajat ja silti ton pelaajat vaan niinku... liitää mua ohi. Nice, se oli hieno maali. Sala. Oh! Oh!
Rashford, let's go. Se näytti niinku ihan suht hyvältä syöttöpaikalta ja yhtäkkiä niin tuntuu, että kaikki puolustat vaan katos siitä ympäriltä. Sitten laidalle. Sieltä taas menee Rashford. Ai, okei, uudestaan. Syötä! Miksi nää kestää niin hiton kauan? Mitä? Ei! Mä jotenkin kun nää kaikkien pelaajien... nyt mun kävi tuuri, kaikki pelaajat niinku liikkuu niin kömpelösti, niin mun on tosi hankala puolustaa semmosella niinku rekkamiespuolustajilla. Jos vastustaa olla vähänkin ketterä pelaa. Sen ei tarvi tehdä mitään skill movea, sen tarvii vähän liikkuvaa johonkin suuntaan hämään mua, niin mä oon sillä... Ei pitäis niinku reagoida vastustajan liikkeeseen niin paljon, joo. Mitä vittu mä teen? Ei. Oh my god, se osu palloon. This is bullshit. Sokeekin näkee, että on toi oli bullshittia. Toka rankkari on tälle. Se eka oli ehkä vähän kyseenalainen, mutta tää ei mun mielestä todellakaan ollut rankkari. Taas mä itseasiassa hyppäsin. Mä oon hyppäämässä oikealle, niin mä nyt en oo niin mad. Mä en tiedä, miksi se hyppää. Mut mitä bullshittia? Toi ei ollu rankkari. Se osu ihan se niinku oikeesti. Mä olen ihan silleen, vitsi mikä taklaus, wow. Otetaan tää tyyppi kärkeä. Se on hiton nopea. Pistetään Haaland vaikka tohonkaan miksi. Peli oli hiton tasa. Mä oon tehnyt hyvän pikku comeback ja sitten mä oon ihan bullshit rankkari. Se ei niinku voi tehdä mitään tossa. Jos se on paikallaan, niin se peli ei niinku itsestään tee mitään. Se on pakko painaa jotain, että se ottaa se pallon pois. Ja sit painaa ihan fiksusta paikasta, niin se on jollain ihmeen ilmeen rike. Koska ennen se on muista paljon helpompaa vaan niinku seistä pelaajan edessä. Niin silloin automaattisesti se pelaaja niinku nappaa sen pallon pois tai nappaa sen. Mut sit olisiko ollut viime vai aiemmassa Fifassa, niin tää puolustaminen muuttui sen verran. Että mä aloin ainakin ite huomasin, että ite on paljon enemmän niinku tehtävä niitä taklauksia. Vitsi! Niin kyllä tämä meinaan. Ei, miksi mä oon syöttänyt? Mä ajattelin kääntöjä syöttää sen Salahille, mutta sit... Millä munkin se saa sen pallon? Ota siitä, saat... Vittu, se on niin kömpelö. Vaiha siihen äijään! Paina sitä L1:stä ja se vittu vaan antaa se pallon mennä sen vierestä! Daddy chill. Vitsi on vihaista, kun tää peli niinku lukitsee, jos tulit, ei, sä oot jättää pelaajaa. Mä en osu vaihtaa pelaajaa. Evin. Joo, vitsi mua ärsyttää, niinku en mä nyt oottanut oikeesti voittoa sekä tämmöisellä paskalla tiimillä. Eikä mä muutenkaan oota, koska mä en oo hirveän hyvä ja kaikki muut on parempi rakentaa draftejä kuin minä. Mut vitsi kun mä oon tekemään pienen comebackin, ja tommonen ihan niinku bullshit rankkari. Ja pari aivan surkeet pakkaa sieltä. Ja nyt mennään tekemään se pieni back opening. Otetaan tää paska tässä pois tieltä heti. Quickselliin vaan kaikille. Se on niinku mitään muuta hyvää tossa ekalla kierroksen häviämisessä kuin se, että on vähemmän editoitavaa, niin saa videon nopeammin ulos. Tyyli mikään muu peli ei saa mun verenkiä niin päästä kuin FIFA. Nyt sit tulee vähän untradeable backkeja. Joo, skippiä vaan. Oh my god. Mulla ei ole nyt mitään fiilistä avata näitä pakkoja jollain erikoisilla hassulla tavoilla. Hei, avataan nenällä. Fuck that. Mä vihanen. Jotain hyvää nyt. Niinku se, että nää on niinku untradeable on niinku tarpeeksi paha. Ja sitä ei tuu yhtään mitään. Oh my god. Alright. Kyllä tämmöisessä pakasta pitäisi tulla niinku vähän... 84 pelaaja taattu. Ja sit annat mulle sen ihan hiton huonon 84 pelaajan. Kiitos. Woohoo! Ei oo todellista. Aivan, että sekin voi duplikat. Tässä arvoa. Niin justi. Nää vikat kaksi backki on tradable. Niin nyt oikeesti pitää toivoa, että se tulee pari hyvää pelaajaa. Come on. Please. Mikä? Wow. Holy shit. Pelasta mun päivä. Joku hyvä pelaaja. Boy, ain't no fucking way, boy. Boy, ain't no way, boy. Boy, ain't no way, boy. Joo, tämmöstä tänään. Taas tämmönen erittäin ei yhtään suolainen FIFA-sessio. Eikä tässä muuta. Jättikää liikeä tällä videolla, jos tykkäsit menkää tilan mukana vastaava tehnyt, niin ja muistakaa pistää ilmoitukset päälle. Menkää myös seuraamaan IG:ssä ja TikTokissa. Ei siinä muuta, se on moro.